jouluaatto ja tein tilaa tänne parkkipaikalle. Tänään tulee meidän perhe sitten viettää joulua tänne, niin on sitten tilaa myös tulla autolla tuohon pihaan. Tosi hyvin tähän saa mahtua näitä autoja. Päivää kyllä mennyt äkkiä. Kaikki on nyt syönyt vatsat täyteen ja puki pitäisi ihan kohta puoli tulla. Mä käyn hakemaan tallista vielä yhden jätessäkin. Pukki! Oho! Sinäkö se siinä? Ohroa moro! No morjus! Tervetuloa, tervetuloa! Ei mitään hei, peremmällä vaan. Mitä sä mun tallisteet? Toi kilteille lapsille vähän lahjoja ja... Se on pukki! Onks se? Tervetuloa hei, peremmällä vaan. Eikö pitänyt mennä jo? No piti joo, mutta täällä on niin paljon lahjoja, että ollut niin kilttejä lapsia. Iso kiitos Pukille ja nyt lähtee jatkamaan keikkaa tosta. Seuraavat odottaa. Ota tosta yksi kylmä matka juotava mukaan. Oh, kiitos. Moro. Nekku tässä aamusta iltaa kaivannut jotain tällaista Dinon luita. Fossiilei. Onks kivaa homma? Mm-hmm. Saa ajaa aika hyvin kulumaan. Pari päivää otettu ihan chillisti ja nyt mennään käymään Lahdessa. Yks 8:29 kelpaa. Kiitos. Kärkkäisellä käyty ja... Moi. Mehän ei oikeastaan olla pelattu mitään koskaan, mutta meillä on toi Pleikka 3, mikä me joskus saatiin monta vuotta sitten Broidilta, mutta kaukosäätimet ei ole ikinä toiminut siihen, niin käytiin nyt hommaamassa kaket ja sitä Inkakaa tänään vähän kokeilet pelaamista. Ei ole tässä viikkoa taas tallipuolella oltu. Tulin nyt tekemään chaseria, edistämään sitä. Vedin nyt tästä ton johtosarjan takas tonne hytipuolelle. Tätä olisi tarkoitus tässä jossain vaiheessa rupea siistiin ja piilottaa sitten täältä jemmasta jostain, että se ei ole täällä konehuoneen puolella esillä. Eli toi johtosarja vedetään sitten nätisti piilosta. Täältä sisältä nyt sain vähän niputettua. Siellä on nyt kaasupoli paikallaan ja paneelit ja täältä rupeaa näyttää hyvältä. Eli käytännössä on vielä noita paneeleita irti, koska ne mä aion maalata mustalla. Vähän niinku tuo keskikonsolissa oleva. Saa sitten ne vihreäksi haallistuneet paneelit kaikki sitten mustaksi. Ne tulee täältä sitten siisti kannassa. Se mitä kaikkea mulla tässä chaserissa vielä tehtävänä, niin mulla on nää etuakselin osat tässä. Niistä pitäisi ottaa niinku kaikki noi puslat irti. Siinä uretaanipuslat paikolleen. Mutta ennen niitä puslien takaslaittoa, niin ne pitää käyttää sitten pulverimaalauksessa. Eli sama homma kuin sinne takapäähän tuli viime vuonna tehtyä. Sitten kun ne on maalattu ja puslata vaihdettu, niin saa ton etuakselin paikolleen ja pyörätuenna tänne eteen. Täältä puolelta pitäisi vielä toi alusta pestä ja maalata. Tuonne toiselle puolelle oli tehty aikaisemmin, niin sitten on siltä osinkin tehty. Ja osat paikalle ja sitten, ja sen jälkeen viimeisimmäksi johtosarjaa lähtee pujottelemaan. Ja siinä on ne tärkeimmät hommat, mitkä tässä on niinku vielä kesken. Kuten tuossa parissa aikaisemmassa videossa ollaan käyty autojen hintoa Japanista Suomeen vähän läpi ja mä ajattelin tänään ottaa teille kans tommosen vanhan Corollan esimerkiksi. Toivottavasti teitä kyllästytä, että mulla on useampana videona tämmöstä samaa aihetta. Mä pyrin ottamaan tuohon alkuun sitä mun omaa arkea, mutta tälleen talvisaikaa on niin paljon vähemmän sitä niinku tekemistä, mitä kesällä noiden autojen parissa sitten on. Noita autoja ja noita vaihtoehtoja on Japanissa niin paljon, mitä jengi varmasti haluaisi tietää, niin musta on kiva myös tuoda vähän sitten noita spesiaalimpien hintatasoja vähän esille. Mut käydään tossa vähän vilkaisee, että minkälaiset esimerkit meillä on tällä kertaa.
Kuten tuosta videon otsikosta kävi ilmi, niin tänään käsitellään AE86 hintoja. Tunnetaan monella nimellä Toyota Corolla, AE86, Levini, Trueno. Mulla on tänään kaivettu 3 esimerkkiä. Nääkin oli niinku julkisessa listauksessa, ei ollut niinku tän päivän huudossa, vaan tuosta 3 kuukauden historiasta poimittu ja noita myytyjä yksilöistä, missä on niinku hinnat esillä. Koitin tässä huutokaupan puolelle katsoa, siellä on joitain yksilöitä niinku mennyt, mutta ne hinnat on ollut pieniä, mitä niistä on huudettu, niin niitä ei ole myyty sitten siihen rahaa. Poimin sitten tosiaan 3 esimerkkiä sieltä myydyistä. Tämäkin kyseinen malli on tosi yksilökohtainen, elikkä hintahaitari näissä on varmasti valtava. Ja mitä tuossa niinku huutokauppaa selasin, niin ne hinnat, mitä siellä oli huudettu, mutta ei ollut myyty, niin ne on jopa korkeammat hinnat, mitä näissä esimerkkeissä tänään käydään läpi. Ja nämä kaikki yksilöt on sillä 1,6-litrasella tunnetulla 4AG-moottorilla, ja mennään itse ensimmäisen yksilön pariin. Tosiaan nämä aikaisemmat videot, mitkä tein, niin otin aina siihen ensimmäiseksi semmoisen vähän rujomman yksilön, niin pystyy sitten vertailla, että minkälainen hintaero on sen niin sanotusti halvimman suhteen verrattuna siihen, jos siellä on niin parempi kuntoinen. Ja ihan ensimmäiseksi on 1984 vuoden yksilö. Ja tää oli mallimerkiltään GT Apex. Näitähän on siis viistoperällä ja porosperällä. Mun käsittääkseni se viistoperä on se halutumpi malli. Se tunnetumpi. Otin nyt tähän esimerkiksi yhden tuommoisen halvimman porrasperäisen yksilön. Niin siitä pystyy kans vähän sitten vertailla siihen viistoperäiseen. Tää on sillä mustavalkoisella värityksellä. Ja tää on niinku 208 000 kilometriä ajettu. Tosiaan R-grade EE, eli ulkopuolelta E-luokitukseltaan ja sisältä E-luokitukseltahan. Siittiä kun katsoo, niin siellä on pitkä listaus noita vikoja ja huomioita ja merkintöjä todella paljon. Kuten noista kuvista huomaatte, niin ei ole mikään parhain yksilö. Mun käsittääkseni näihin on myös niinku hankala saada varaosia ja ne on aika kalliita. Et jos on niinku oikeasti huonokuntainen yksilö ja semmoisen hommaa ja siihen pitäisi lähteä etsiä jotain varaosia, pisteosia, niin ne on vissiin kalliita ja aika vaikeasti saatavilla. Toki joku, jos jollain kokemusta, voi sitten korjailla tuonne alas, mutta näin mä kuullut. Ja tää yksilö siitin mukaan, tähän on niinku konepelti vaihettu, katto vaihettu, takaluukku vaihettu, että on kunnoltaan varmasti semmonen, joka aiheuttaa vähän kysymysmerkkejä ennen kuin tuommoista lähtee ostamaan. Tämä auto myytiin huutokaupasta 836 000 jeniä. Euroissa tämä lukema on pyöristettynä 5900 euroa, eli sen verran se auto maksoi siellä huutokaupassa. Tähän otetaan samaan tyyliin 850 euroa se huutokauppakulu, 2500 euroa rahtikulut, ja tästä koko summasta sitten tulee se tullimaksu 5% ja siitä köntästä 24% alvia. Ja siihen päälle tulee 190 euroa se sataman maksu. Ja kokonaisuudessaan tax-freeina se auto hinta, että sen Hangon satamasta voi noutaa pois, on 12 350 euroa pyöristettynä. Tää on mun mielestä vielä silleen aika halpa yksilö, mutta kun katsoo ton kondista, niin siihen voi mennä aika paljon rahaa, että ton saa siistiä kuntoon. Esimerkki numero 2, tää on niinku viistoperällä, mustavalkoinen kans väritykseltään. Ja tää on vuosimalli 1987. 3 vuotta uudempi kuin tuo äskeinen esimerkki. Mut näiden suhteen sillä vuosiluvulla on aika pieni merkitys. Ja tää tosiaan malliltaan GTV, ja tää oli 118 000 kilometriä ajettu R-gradeillä. Kuntoluokitus tässä oli astetta parempi, ei ollut niin paljon merkintöjä tuossa siitissä kuin tuo aikaisemmassa. Eli C ulkopuoleltaan ja D sisustaltaan. Nämä menee sillä lailla, että A on niinku hyvä, sitten on B, C, D, E ja näin edespäin. Siitistä löytyy aika paljon noita merkintöjä ja huomioitavaa kans. Tässä on merkattuna aika paljon tuonne vasemmalle puolelle noita osia, mitä sinne on suusittu. Eli jonkin sortin osuma on varmasti joskus ottanut ja sitten sitä on korjattu. Näyttää näistä parista kuvasta tosi siistin kuntoiselta yksilöltä. Tän ikäiseksi peliksi totta kai. Ja tää yksilö myytiin 1,567,000 jeniä. Se tekee euroissa pyöristettynä 11 000 euroa.
Tää on se pelkkä auton ostohinta, siihen tulee 850 huutokauppakulu, 2500 se rahtikulu päälle, tästä köntästä se 5% tullimaksu ja siitä se 24% alvimaksu ja 190 euroa tulee tän summan päälle. Pyöristettynä auto hinta 18 900, että sen voi Hangon satamasta noutaa pois. Siinä oli esimerkki kakkonen meillä ja mennään itse kolmannen esimerkin pariin. Kolmas AE86 on tosiaan tämmönen punamusta väriltä GTV-malli kans, ja tää on kans viisto perällä. Näyttää tosi siistin kuntoiselta yksilöltä näistä kuvista, ja tällä yksilöllä on 177 000 kilometriä ajettu. Tää oli huutokaupassa R-gradeillä, mainintaa siellä on, että olisi takaluukkuun ja takaposkeen sinne vaihdettu. Yleisesti niinku tosi siisti, joku pieni lomma merkattu ja pieni naarmu. Tässä on varmasti semmonen hyvä vertailukohde sen hyvän kuntoisen ja sen huonokuntoisen välillä. Tää kyseinen yksilö myyty 1,660,000 jeniä ja sen ostohinta euroissa on 11 700 euroa. Siihen se 850 euroa huutokauppakulua päälle, sitten se 2500 rahtikulua, tästä koko köntästä 5% tullimaksua tänne Suomen päähän ja siitä summasta sitten 24% alvia. Tähän tuli se satamamaksu 190 päälle. Tää viimeinen yksilö maksaa meillä täällä Suomessa 19 800, että sä voit ajaa sen Hangosta pois. Siinä oli nyt kolme esimerkkiä AE86:sta. On kans semmonen malli, mitä tosi paljon ja tosi usein kysytään, että paljon maksaa. Toivottavasti tosta saitte käsitystä, että miten paljon tommonen yli 35 vuotta vanha Corolla maksaa. Tarjonta koko ajan vähenee ja kysyntä kasvaa, jonka takia myös hinnat nousee. Ja varmasti on nousemassa vielä tästäkin eteenpäin. Erityisen iso kiitos, että katsoit videot tähän asti ja laita kommentti, jos jäi jotain mielen päälle ja tykkää videosta ja laita kanava tilaukseen, mikäli haluat jatkossakin nähdä meikäläisen tekemistä. Aika paljon pyöritään mun arjen ympärillä ja tehdään vastaavia videoita ja kaikkea mitä tuleekaan tehty sitten vuoden ajasta riippuen. Ja ei mulla oikeastaan muuta, erityisen hyvää uutta vuotta 2023 ja tsekataan mitä uusi vuosi tuo tullessaan. Kiitos ja näkemiin.